Tänään me kysellään porukalta, että mitkä niiden lempparisarjat on, ja suositellaan niille kirjavinkkejä sen perusteella. Ei, hauska idis. Mikäs sun lempisarja? No, kyllä mä sanoisin, että Bridgerton, koska se sijoittuu silleen historiaan ja se on vähän semmoinen romanttinen. Ja siinä on vähän semmoista taas spicea, mistä tykkään. Okei, toi Bridgerton-sarjahan perustuu tosiaan Julia Quinnin Bridgerton-kirjasarjaan myös. Ja sitten jos haluaisi jotain samaa henkistä, mutta suomalaiselta kirjailijalta, niin sellainen kuin Satu Tähtinen, niin sen kirjat on tosi samaa henkisiä. Eli toi Satu... Tähtinen. Kiitos. Yes. Kiitos. Haluatteko te tulla kertoa teidän lempisarjat? Mikäs sun lempisarja on? No, mun lempisarja on Game of Thrones ja toi House of Dragon. Okei, toi House of Dragon on saanut inspiraatiota sellaisesta kirjasta kuin Tuli ja veri. Aa, okei. Onko sitä suomeksi? Itse asiassa sen suomennos tuli kauppoihin ihan just. Okei, mun on pakko saada toi kyllä ASAP. Ja no, mä oon siis kyllä tarvinnut jotain kirjaa syksyllä, että toi on kyllä hyvä. No jes, hyvä. Entäs sun, mikäs sun lempisarja on? No meillä on kyllä siis ihan erilainen maku, että mä tykkään eniten ehkä sellaisista suomalaisista poliisisarjoista ja sitten toinen on ehkä Outer Banks. Okei, joo, mäkin tykkään kyllä poliisisarjoista. Ja itse asiassa viimeaikainen sellainen lemppari on ollut sellainen kirja kuin Koodi, joka kertoo hakkereiden maailmasta. Okei, kuulostaa hyvältä, mutta onko se jotenkin tosi tekninen tai jotenkin vaikea lukunen? Ei, se on ihan tosi helppo lukunen. Suosittelen kyllä. Ja tuohon Outer Banksiin niin sellainen kirja kuin Kiltitytön kompleksi. Et siinä on sellainen tosi samanlainen asetelma, mutta se on ihan vähän spaisimpi. Et siinä tämmönen paha poika hurmaa kiltin tytön. Okei, kiitos. Pitää lukea. Kiitos vinkkeistä. Kiitos teille ja kiva, että tulitte jakaa teidän lempparisarjat. Kiitos. Kommentoi tähän, että mikä sun lempisarja on.